Näissä on ajateltu, että lähdetään liikkeelle esittämään 4 työpakettia, joista tässä ympäristöohjelmassa on. On sitten työnimenä 2 pakettia, sininen luomu ja tolkusti hyötyä kalavaroista nimiset työpaketit, ja niistä sinisen luomun ideana on tuottaa tietoa kalavarojen luontaisen lisääntymisen ympäristöedellytysten varmistamisesta, ja tässä toisessa paketissa taas kalavaraa mallinnuksella ja kansalaisvalistuksella sekä käyttö- ja aluesuunnittelulla pyritään edistämään kestävää kalavarojen hyödyntämistä. Ja tämä toinen innovaatio-ohjelma on vesiviljelyn innovaatio-ohjelma, sisältää osion, jossa pyritään tukemaan sitten näitä kahta edellistä teemaa, eli siellä on tämmöinen kun laitoskalakantojen villiyttämisteema, missä tavoitteena on hankkia tietoa ja kehittää uusia menetelmiä siten, että pystytään näitä pitkään laitosviljelyn varassa olleita kalakantoja tavallaan villiyttämään niin, että ne pystyy paremmin menestymään sitten tuolla luonnonvesissä, kunhan siellä saadaan nämä elinympäristöt kuntoon ja kalakannan palauttaminen mahdolliseksi. Ja toinen teema on sitten menestyvä istukas, jossa kehitetään uusia tuotantomenetelmiä, aiempaa kustannustehokkaampien istutuspoikasten tuottamiseksi niin, että ne menestyy paremmin luonnonvesissä ja sitä kautta sitten pystytään vähentämään istutusparvetta.